voi kertoa minulle, mitä olet löytänyt? Sittenhän näet, se on yllätys. Oh, Pärsky. Pärsky, olet paras. Se näyttää ihan häneltä. Sillä on jopa hänen silmänsä. Oi Erik, että karkaisin kanssasi. Tämä tuli niin äkkiä. Isä! Pidän itseäni kärsivällisenä hallitsijana. Asetan tiettyjä sääntöjä ja odotan, että niitä sääntöjä myös noudatetaan. Mutta isä... Onko totta, että pelastit ihmisen hukkumasta? Isä oli pakko. Yhteys ihmisten maailmaan on jyrkästi kielletty. Ariel, sinä tiedät sen. Kaikki tietävät sen. Hän olisi kuollut. Olisi hän ollut yksi barbaari vähemmän. Et edes tunne häntä. Tunne. Minun ei tarvitse tuntea. Kaikki samanlaisia. Selkärangattomia villejä kalansyöjiä. Kykenemättömiä tunteisiin. Isä, rakastan häntä. Ei. Oletko menettänyt järkesi? Hän on ihminen, sinä merenneito. En välitä. Varoitan, Ariel. Minä pistän sinut ymmärtämään. Jos tämä on ainoa keino, olkoon niin.